Hyvät naiset, hyvät neidit, saanko hetkeksi teidän huomionne? Olen tänään täällä edessänne. Voitte antaa tyylilleni tuomionne, kun näen teidät yllään vaatteet. Aivan viimeisintä kuntoa. Poltaisikosa rakkauden mentävä reivän, namikkalamppu ja hummari heitä. Sellainen on yksinäisen miehen puu. Yksinäisen miehen puu. Se on käsityö, valmistettu. Parhaista Desperadon pinnatankaista. Se mun päälle istuu, kuin naputettu. Siis hämmästelijää tätä suoraa leikkausta. Eilen se roikkui nurkakolla. Vain läpi onnellisten aikojen. Nyt täällä muisteli entisen alapin suku. Lyökää niistä ja ottakaa luku. Ylläni on yksinänsä.